hengitys ja sitten ponnista. Kyllä jaksat. Täältä näkyy. Nyt just näin. Pian saavuttavansa iän, jonka jälkeen ei enää voisi lapsia hankkia. Kohtahan olisi viljaton pelto, kuiva kuin naaras apina. Olisit voinut lähettää jonkun kortin tai jotain. Niin, tai siis, missä sä oot viilettänyt? Siellä täällä. Vähän kaikkialla. Mites opinnot? Mä lopetin. Kun sä olit aina niin lupaava ja gradussakin autettiin. Siis fokustahan sulta on vaan puhuttu. Mä laulee näkyä. Sä luulet, että mä olen tyhmä. Kyllä sä luulet. Sä luulet niin. Etkö muka luule? En. No luulet pas. Sä et tajua yhtään mitään. Sä et tajua. Oma mukavuusalueemme. Mulla on naapurin kotirouvan kanssa suhe. Mä luen sinne sängyssä runoja. Odotuksessa ostoskeskukset ja satamat paisuvat romahtaakseen. Ei ole meidän talo! Ei ole meidän talo! Ei ole meidän! Miksi kuin avustusrahaston lasten kanssa merenlähteen levitäkseen, hajotakseen? Saatiin se koneen. Ei me muuten haittaa enää yhtään mitkään. Mä olin kuin, että ei sun vaan jäänyt mitenkään paska fiilis siinä. Saatko muistaa, mihin se Tumbo laittoi aikoinaan se Aishoffin maalauksen? Jos mä tuun tossa 3:00 käymään. No hyvä. Yes.